Presidentin tärkein tehtävä on osata tehdä päätöksiä. Mulla on siitä kokemusta varmaan yhtä paljon kuin noilla muilla yhteensä. Mm. Kova itseluottamus. Uskoiko se oikeasti tällä tavalla? No muuta ei ole koskaan ollut muualla kuin politiikassa mukaan. Aaltola on ollut yliopistomaailmassa, mutta ei siellä kauheasti päätöksiä tehdä. Sehän on niinku fakta, että se mitä presidentti ei tiedä, niin sehän pystyy selvittämään. Varmaan nämä ehdokkaatkin tulee auttaa, jos musta tulee presidentti. Jos ne tietää kaiken, niin sittenhän niiltä voi pyytää apua. Mä oon johtanut yrityksiä, johtanut projekteja. Kun mä oon tehnyt päätöksen, niin mä oon tehnyt omilla rahoillani niitä päätöksiä. Ne päätökset pitää oikeasti harkita ja pitää olla tärkeitä. Silloin kun sä teet valtiolla päätöksiä, niin silloin sä et tee omilla rahoilla päätöksiä, vaan silloin sä päätät niin kuin. Ja se on vähän kollektiivista se päätöksenteko, että siellä ei ole yksi kuin päätä.